Hyvää päivää kaikille suppaajille, joo. Tervetuloa taas tältä perjantai-päivittelyn pariin, jolloin mä kerron, että miten mulla menee, mitä tulee tapahtumaan ja niin poispäin. Elikkä tänään live-striimi tässä 10:ltä taas, niin kuin yleensä on ollut, joten tulkaa kattelemaan. Sitten linkki on tuolla descriptionissa ja sitten siellä on jotain muutakin, mä kerron siitä myöhemmin. Sitten sunnuntaina alkaa uusi Minecraft-sarja, josta moni varmaan näki sen traileri jo tuossa viikolla. Ja yes. Mä oon kuvannut sit yhden jakson. Mun mielestä se maailma on vähän fucked up, mutta ei sit sen enempää. Ja moni varmaan kans tietää sen, että mä oon tehnyt pixelarttia useasti. Ja käykään mutta tsekkaa se vanha pixelartti sitä tuosta Etsy Auditoresta, mutta nyt mulla on siis toinen projekti työn alla ja se valmistuu ihan mukavaa tahtia. Sekin tulee sitten jossain sitten tubeen näkyville ja siitä sitten kanssa, että tämä Jeffrelti pyysi rakentamaan Minecraftissa sellaista otaku-valtakuntaa, minkä sen keksi. Se tekee sit varmaan tää sarja ja kans tubeen ja mä tuun auttaa sitä siinä, että se on sellainen. Se on sellainen maailma, missä on pixelartteja pelistä ja pelihahmoista ja animehahmoista vissiin ja sitten jotain muita rakennuksia varmaan. Mä autan niissä pixelarteissa ainakin jonkin verran. Sitten, mitä muuta, niin eilen oli kutsunnat tonne armeijaan ja mulle tuli määräys lähteä sitten sinne tuossa 7.7.2014 eli vajaa 2 vuotta, niin sitten lähden minä vittu asekädessä römpimään metässä ja tällaista näin. Ja siitä sitten nyt ei ole siis vielä mitään pelkoa, että mä lopettaisin videotekoa, mutta sitten kun se mä meen sinne, niin siinä tulee sellainen about puolen vuoden tauko. Ellei sitten ne määrä mulle pitempää kakkua sinne, mutta niin. Siitä mä tarkemmin infoon sitten, kun se on aika koittaa. Tässä on jonkin verran vielä kyllä aikaa nyt kohtaa 2013 ja mä lähden vasta 2014 kesällä. Ja sitten. Niin. Ja niin, mä lähden Vekaralle sinne Karjalan prikaattiin, eli tossa Kouvolasta, about 15 kilsaa. Ja sitten joo. Descriptionissa on mun osoite, kaikki nämä ihme jutut. Jos haluatte lähettää mulle postia, niin se onnistuu nytte. Ja mä aina kun tulee postia, niin mä varmaan niitä tässä perjantai-päivittelyssä availen tai jotain. Jos sitä on tullut, että mä en joka viikolla pitää sellaista perjantai-päivää, niin kuin esim. Merkur. Mutta jos postia on tullut, niin mä avaan niitä tässä näin aina ja näitä teille, mitä sieltä on tullut. Että voitte lähettää, jos haluatte. Ei ole pakko. Mä en suutu, jos sitten lähetä, mutta siis niinku nyt on ilmoitan, että on mahdollista lähettää, jos haluatte, niin postia. Joo. Ei mulla oikeastaan muuta. Sellainen päivittelyvideo tällä kertaa. Sun live striimi siis 10:ltä ja sunnuntaina tulee Tropicraftia. Se on moikka, moi!